Hyvää juhannusta täältä Turun Muhkurimäen Hiidestä. Vanhalla kansallahan on monia pyhiä luonnonpaikkoja, lähteitä, puita, kiviä, mäkiä ja vuoria, jotka liittyy myös moniin vuodenkierron juhliin ja juhlahetkiin. Mikä paikka tämä nyt on, tämä Muhkurimäki, missä me tällä hetkellä ollaan? No, Muhkurimäki on oikeastaan mäki, jossa sijaitsee vanha uhrilähde, josta me tiedetään sen verran, että tänne on tullut nuorisoa viettämään juhannusta ainakin 1800-luvun alussa, ellei sitten muinakin aikoina. Tästä kirjoitti nuori Erik Julin, josta myöhemmin tuli apteekkari 1800-luvun alussa, kuinka hän seurasi nuorisojoukkoa tänne, ja hän kertoi myös, että aikaisemmin katolisena aikana jo ihmisillä oli tapana pyhiinvaeltaa tänne Muhkurinmäelle. Ja täältä sitten löytyi uhrilähde, jonne uhrattiin rahoja hyvän onnen tuomiseksi, ja pikkuhiljaa sitten illan myötä niin meno muuttui vähän levottomammaksi. Mutta mennäänpä katsomaan tarkemmin. Juhannuksen viettopaikkoja löytyy hyvin laajalti eri puolilta Suomea. Usein ne on kokkokallioita, tai siis tällaisia kallioita, joilla on voinut polttaa kokkoa näkyvällä paikalla, ja usein ne sijaitsee kylien ulkolaidoilla tai kahden kylän välisellä rajalla. Eli tällainen Muhkurimäestäkin löytyy tällainen kokonpolttoon soveltuva kallio. Juhannushan on monille suomalaisille rakas juhla, keskikesän juhla, ja on paljon sellaisia vanhoja tapoja, jotka edelleen juhannuksessa näkyy, kuten koko polttaminen tai miksei nämä kesäyön taikojen tekemisetkin, jotka on edelleen monella paikkakunnalla monen ihmisen juhannuksen vieton osana. Ja mielenkiintoista ajatella, miten paljon tämmöisiä kansanperinteen ja kansanuskon tapoja on sitten juhannuksessa ihan meidän päiviin asti säilynyt. Joo, niin kuin esimerkiksi just nämä lähteet, niistä on paljon mainittu, vaikka nimenomaan tämmöistä railakkaasta juhannuksen vietosta lähteen äärellä on mainintoja vaan täältä Lounais-Suomesta, niin hyvin monelta osin Suomeen puhutaan juhannustaikojen tekemisestä lähteillä. Ja niihin on menty nimenomaan yöllä, keskiyöllä, usein kokonpolton jälkeen tai vaihtoehtoisesti saunamisen jälkeen, niin että se kokko tai se sauna niin kuin merkitsee tavallaan sen pyhän ajan alkamista, jolloin lähteellä tapahtuu ihmeitä. Ja silloin erityisesti nuoret tytöt, joskus pojatkin, ovat koittaneet ennustaa lähteestä eri menetelmin tulevaa kumppaniaan. Vaihtoehtoisesti on myös semmoinen tarina, jossa nuoret pojat tulee lähteelle ja huomaavat, että se on muuttunut viinaksi se lähteen vesi juhannusyönä, ja sitten he juopottelevat siellä koko yön. Ja usein sinne lähteeseen on sitten uhrattu nimenomaan silmäneuloja. Juhannushan on vanhastaan ollut nimenomaan nuorison juhla, vaikka nykyään se on ehkä enemmän muuttunut tällaiseksi koko perhettä yhdistäväksi juhlaksi. Ja se on myös tietyllä tavalla merkinnyt semmoisen hieman vapaamman alkukesän päättymistä, ennen kuin sitten työteliäämmät kesän vaiheet, heinänteko ja lopulta sitten sadonkorjuu koittavat. Nykypäivässä voidaan sanoa, että juhannus on koko kansaa yhdistävä juhla, jolla on pitkät hienot perinteet, jotka on jatkumoa tuolta aikaisemmilta vuosisadoilta. Ja näissä merkeissä me